No ihan pieni hetki. Minkälainen Sanna Lauslahti on ollut kansanedustajana? Sanna on hyvin vaarallinen kansanedustaja sillä tavalla, että hän hurmaa käytöksellään niin, että se asiakin, josta me joskus ollaan hänen kanssa kenties eri mieltä, niin se asia unohtuu ja sitten äkkiä jää kiinni ihan siihen, sanoisiko, mukavaan tilanteeseen, mikä syntyy asioista keskustelussa hänen kanssaan. Tässä mielessä hän on hyvin vaarallinen kansanedustaja. Nyt. Tuolla eduskunnassa on ihmisiä, joista kasvoista näkyy, miltä kulloinkin tuntuu. Ja sit siellä on semmoisia, jotka päivästä toiseen tulee vastaan, suupielet ylöspäin, hymyilee ja muistaa kysyä kaveriltakin, jos ne suupielet ei ole ihan niin ylöspäin, että mikä sulla on ja mitä sulle se kuuluu. Sanna on yksi niistä, jotka muistaa sen kaverinkin silloin, kun kaveria ei niin hymyilytä. Sanna itseensä hymyilyttää ja se on ihan mukava, kun niin on. Lyhykäisyydessään Sanna on ihan kiva.